Tervetuloa! Edes sinä et voi lentää tarpeeksi korkealla tai nopeaa, välttääksesi kuolemaasi. Joten tämä on siis kaiken keskus. En uskonut tämän paikan olevan edes olemassa. Luulin tätä legendaksi kuten Eldorado tai Shangri-La. Rikollisten hullujen toiveuni, jolla viihdytetään hyväuskoisia. Mutta se on totta. On todellakin yksi hermokeskus, joka hallitsee valtaosaa maailman rikollisuudesta. Ja tämä se on! Käske miehesi pois! Miksi ihmeessä tekisin niin? Koska pystyt tekemään ihan mitä vain haluat, Fisk. Vai kutsuisinko nimellä Kimping? Eikö tuo ole suurempi syy hankkiutua sinusta eroon? Etkä muka halua tietää, kuka palkasi minut tappamaan sinut? Ovela veto vai mitä, Smite? Mies luo tehdä kauppoja. Hävytöntä. Hänellä ei ole siihen varaa. Laskekaa sen! Mitä teet? Mörkö, olet huvittava. Kerro, mitä sinä oikeasti haluat. Rahaa! Haluan näyttää, mitä hyötyä minusta voi olla sinulle. Mutta ennen kaikkea haluan tämän! Pelkkä viihteleen arvosi oikeuttaa läsnäolosi täällä. Mutta ensin tärkein asia. Kuka oli entinen työnantajasi? Osborn. Norman Osborn. Osborn! Annan hänelle opetuksen. Ja samalla testaan sinun uskollisuuttasi minulle.